niin, että ensin täytyy työllistää työttömät ja meillä on työttömiä yli 300 000 ja heihin pitää ensin suunnata nämä työvoimapoliittiset toimenpiteet ja sitten jos on työperäistä maahanmuuttoa, että tullaan elämään meidän lakien mukaan, meidän tapojen mukaan, niin silloin ja töihin niin voidaan ottaa, mutta ei pidä haalia ympäri maailmaa ihmisiä tänne. Kiitos. Anni Sinnemäki, tarvitaanko Suomen maahanmuuttajia töihin? Suomeen tarvitaan maahanmuuttajia. Niitä maahanmuuttajia, jotka ovat täällä jo nyt, tarvitaan tällä hetkellä. Tuskin Helsingissä kulkisivat bussit, ellei meillä olisi maahanmuuttajia. Jaettaisiinko posti, ellei meillä olisi maahanmuuttajia. Toimisivatko terveyskeskukset? Tuskin. Suomalainen työtön, joka elää perheensä takia esimerkiksi Pohjois-Karjalassa, ei välttämättä pysty lähtemään pääkaupunkiseudulle töihin, joten ei voida pelkästään katsoa sitä, että mikä on työttömyys tällä hetkellä. Ihmisiä tarvitaan jo nyt. No, perussuomalaiset ovat kuitenkin profiloituneet tiukalla maahanmuuttopolitiikalla ja vihreät ehkä vähän päinvastaisin mielipiteen. Miten haastaisit Timo Soini Anni Sinnemäkiä nyt? No ensin haluan todeta sen, että meidän pitää saada se työvoima sieltä maakunnista liikkeelle. On meillä Helsingissäkin paljon työttömiä, että heidänkin hyväkseen pitäisi tietenkin tehdä toimenpiteitä. Mutta esimerkiksi Kainuusta, Pohjois-Karjalasta me voisimme tehdä verovähennysoikeuden, että kun he tulevat tänne, he saavat tämän kakkosasuntonsa täällä säilyttää, etteivät he joudu myymään sitä kotitilansa siellä tai kotipaikkaansa alihintaan ja tulemaan tänne, vaan että he voivat työskennellä täällä viikot ja pitää perheen viikonloput siellä. Tältä pohjalta täytyy lähteä liikkeelle, käyttää se olemassa oleva työvoima, mitä täällä Suomessa on törmännyt satoihin ihmisiin, jotka on täyttänyt 50 ja sanovat, että he ei pääse töihin, vaikka mitä tekisivät. Ei heistä ole kiva kuunnella sellaista puhetta, että he ei niinkään. Sellaista puhetta ei ole ollut. Totta kai tarvitaan hyvää työvoimapolitiikkaa koskien kaikkia niitä, jotka asuvat Suomessa. Mutta me myös uskomme, että ikääntyvässä Suomessa tarvitaan lisää ihmisiä tekemään töitä, ja osa näistä ihmisistä varmasti tulee muualta. Silloin on tärkeää, että meillä on hyvä työvoimapolitiikka, hyvä kielikoulutus, hyvää työvoimakoulutusta sekä suomalaisille että täällä jo asuville maahanmuuttajille, että niille, jotka esimerkiksi tulevat tänne puolisoiksi. Anni Sinnemäki, oletko koskaan kokenut, että tuo Timo on eri mieltä kuin sinä asioista? Haasta nyt jollain kysymyksellä, Timo. Olen kokenut, että olemme eri mieltä, mutta yleensä olemme pystyneet keskustelemaan asioista hyvin. Haastaisin Timoa sen verran, että me vihreät olemme esittäneet omat vaatimuksemme koskien turvapaikkapolitiikkaa ja työperäistä maahanmuuttopolitiikkaa. Olemme esittäneet säädösmuutoksia. Mitä te itse asiassa ehdotatte muutoksia nykyiseen politiikkaan, vai oletteko itse asiassa täysin tyytyväisiä siihen, mitä Rajamäki on tehnyt? Itse asiassa Kari Rajamäki on noudattanut hyvin pitkälle perussuomalaista linjaa näissä asioissa, joka tarkoittaa siis sitä, että jos sinulla on perusteet tulla tähän maahan ja saada turvapaikka, se on myönnetty, mutta jos sinulla näitä perusteita ei ole, niin silloin tämmöistä shoppailua me emme ole hyväksyneet, että ei se ole oikein, että kierretään maasta toiseen ja katsotaan missä tärppää. Hauska kuulla, että sanotte, että olette tyytyväisiä Kari Rajamäen politiikkaan. Hän on noudattanut meidän politiikkaa. Sinnemäki puhuu nyt. Me olemme tyytymättömiä esimerkiksi siihen, että ihminen, joka on Suomessa, tekee Suomessa töitä, ei kuitenkaan pysty edes hakemaan työlupaa täältä käsin, vaan ihmisiä vaaditaan menemään jonnekin hyvinkin kauas hakemaan työlupaa. Ei tällainen byrokratia ja ihmisten turha liikuttaminen sovi siihen, että meillä on ihmisiä, jotka tekevät työtä. On myös hyvin omituista politiikkaa mielestäni ministeri Rajamäeltä ollut se, että on luotu suuri joukko ihmisiä, jotka ovat Suomessa laillisesti väliaikaisella oleskeluluvalla, mutta joilla ei edes ole oikeutta tehdä työtä. Miksi luoda tällainen ihmisryhmä? Tässä on selkeä epäkohta, että jos kerran täällä ollaan ja sitten halutaan